No niin, hyvää huomenta kaikille ja meikäläinen on jo jonkun aikaa tässä ollut ylhäällä ja heräillyt tässä ihan rauhassa ja laittelin tänkin päälle nyt, kun täällä on aika lämmin ollut täällä nytten, niin laittelin tän, kun aurinko paistaa jonkunlaisesti ja parta on ajettu ja hampaat on pesty ja nyt mä ajattelin, että jos mä nyt vähän sen puuroa keittäisin vähän puuroa nyt sitten. Keittelisin puuroa tosta nyt sitten. Kahvia en ole vielä keitellyt ja sellaista. Ja sit mä näytän teille, että mä tossa otin kuvan ja katsoin tossa, että pitkästä aikaa, mä en oo kattonut sitä pitkään aikaan, niin mä en voi tietää, niin että mikä meikäläisen painotilanne on tällä hetkellä, ja katsoin painon heti aamusta, kun olin vessassa käynyt. Mä en ollut mitään juonut kahvia, enkä mitään ottanut mitään, vaan käynyt vaan vessan kautta ja katsonut painotilanteen, niin se on tällä hetkellä. Tchadam! Siinä on meikäläisen painotilanne. Repikää siitä. 60, melkein 63, melkein 63 on paino tällä hetkellä. 63. Rokkaa niin, että lähtee. Näin, että lähtee. Nyt on niin semmoinen kevyt olo, että lähtee. Ja montakohan kevyt olo, mutta mä en tiedä, miten mä saisin teille sen näytettyä, että saisinko sen tästä näytettyä teille. Katsotaan, onnistuisiko. Jos mä laitan teidät tähän. Jos te olette siinä, te olisitte siinä, mutta mä en tiedä sitten näkyykö se siitä. Se ei varmaan ihan. Tiedän, näkyisikö se siitä. Näkyisikö se siitä, että montako. Mä vedän nyt leukoja, mutta mä vaan nyt teen tämmösen testin vaan, että tästä vaan. Mutta ei tästä oikein tuu mitään. 63 kiloa olisi nytten, niin pystynkö mä nostamaan 63 kiloa ylös tästä maasta? Mä en ole pitkään aikaan testannut, mutta tuleeko tästä mitään? Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. 6, 7. Siinä oli nyt 7 leukaa tuoreeltaan. En ole leukoja vedellyt pitkään aikaa, jos tuli videolle, niin siinä sitten oli 7 leukaa ihan laskettuna ja vedettyä niin kuin näin, niin kuin extempore. Tai semmonen, että kyllä meikäläinen pystyy leukoja tekemään 60. No, sanotaan, että meikäläinen pystyy nostamaan 60 kiloakin nousee, tai 63 kiloa, niin nousee ihan kevyesti. Ihan kylmiltään en ole tehnyt, toi ihan tasan kylmiltään, mitä en ole tehnyt. Eilen en ole testannut ollenkaan nyt koko kesänä, montako leukaa menee, niin siinä meni 7 ainakin. Mitä laskettiin videolle, että sellaista. Ja mä rupean nyt sitä puuroa laittamaan tässä, että vähän keitän. Ja kohta nopeen aamukahvi, jos mä vielä hyppään tästä pikakahvin äkkiä naamariin, niin. Otan tästä vähän puurovettä ja sit mä saan kahviakin, niin. Sellaista. Mut joo, semmonen tapaus nyt tähän aamulähtöön nyt heti, että sellaista. Eiköhän sillä mennyt mukavasti, että montako leukaa sinä saat, vai onko sinulla liikaa painoa, että leukoja ei nouse, mutta kyllä meikäläinen leukoja vetelee, kun on painot kohdallaan. Mutta heti kun on sitä painoa, niin ei nouse. En saa 80 kiloa millään ylös. Ei nouse 80 kiloa millään ylös. Heti kun se menee yli 70, niin meikäläinen ei leukoja nostele.
ei se, jos mä painan 70 kiloakin, niin ei nouse, ei nouse leukoja. Ei millään, kädet ei nouse. Vaikka kuinka yrittää nostaa, niin painaa niin uskomattomasti. Kyllä se läski vaan painaa. Nyt kun sitä ei paljon mitään läskiä on, niin kyllä lähtee kevyesti. Lähti niin kevyesti, kun mä nostin tosta, niin lähti niin kevyesti leukoja, että ei voi muuta sanoa, että hienosti lähtee tällä hetkellä. Ja on niin kevyt olo, että ei voi muuta sanoa kuin 5/5. On kyllä tyytyväinen. Mut joo. Nyt vähän puuroa naavariin ja eiköhän se sillä tästä tämä aamu sitten käynnisty mukavasti. Oikein mukavaa elokuista auringollista päivää ja kaikille sitten, että ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja tämmöstä, niin kyllähän tästä mennään tästä eteenpäin ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille tasapuolisesti ja koittakaa jaksaa ja pärjäilkää. Mä rupeen tässä laittaa nyt sitä puuroa, että voin syödä tosta tommosen aamupuuron naamariin tosta sitten, niin. Eiköhän siis sillä puurolla sitten me mennä eteenpäin sitten tässä ja sellaista. Mut joo. Ei muuta kuin tsemppiä, niin mä tästä kohta saan kahvit ja tai saan nopeen aamukahvin tästä pienen ja sellaista. Ajattelin nyt ottaa sitten kahvina pitäisikö ottaa Kulta-Katriinan pikakahviaa. Täällä olisi Kulta-Katriinan pikakahvia. Sitten täällä olisi mestarisekoitus. Tätä otetaan nyt mestarisekoitus mokka. Mestarisekoitus pikakahvia tosta otetaan naamariin, eli kultakahvia. Sitä ei oteta nyt, vaan mestarisekoitusta otetaan nyt sitten. Nyt sitten mestarisekoitusta, kun täällä olisi niin paljon näitä hyviä kahveja tossa, niin eiköhän sillä sitten mennä mukavasti eteenpäin. Muistaako, moni ei muista tällaista. Vanhaa tämmöstä. Missä on vielä vanha tämmönen. Tota logoa ei moni muista. Ei moni onne muista. Muistatko sinä, mikä tämä on? Tämä on vanha pankki. Oletko ollut asiakkaana? Et taida olla ollut. Vanhempi väestö taitaa olla. Ja on niin kyllä retro. Oi, kun se lähtee käsistä toi ovi. Kyllä on niin retron näköinen tämä näin, että huhhuu. Ja vielä kerran huhhuu. Ja näin hyvässä kunnossakin vielä. Peltipurkki on niin hyvässä kunnossa, että on tiivisteet ja kaikki on kohdallaan tässä peltipurkissa. Kun tämän avaa, niin täällä on vielä tiivisteetkin. Tiivisteetkin on kunnossa. Ei ole tiivisteetkään mennyt. Ennen osattiin tehdä kestävää laatua, mutta nykyään tehdään täyttä paskaa. Mikä ei kestä yhtään mitään. Nykyajan tuotteet, mitä valmistetaan, niin ei kestä mitään. Heti kun niistä loppuu takuu, niin ne hajoo aivan varmasti. Kun takuu loppuu, niin on heti hajalla. Näin. Ei mene sitten millään, kun on takuuta jäljellä, niin ei sitten mene millään hajalle. Mutta tietyissä tapauksissa voi mennä heti hajalle, niin kuin tässäkin tapauksessa meikäläisen nämä hajos. Nämä hajos heti. Heti kun mä otin nämä käyttöön, niin nämä hajos nämä. Irvistää tosta noin. Tosta meni heti hajalle tosta kulmasta. Otin käyttöön kännykän suojakuoret ja ne hajos melkein saman tien. Hajos aika nopeasti, hajos, mutta sainkin takuusta onneksi uudet. Että näin. Mut jotkut tuotteet hajoo ennen takuuta, mutta yleensä ne menee sitten takuun jälkeen. Menee sitten tuotteet sitten. Niin kun hajoo sitten tuotteet takuun jälkeen. Noin, tosta sitten kahvia tonne. Tonne kahvia.
Noin, se liukki. Tässä, on, tässä kahvissa on tää hyvä puoli, että tää liukenee tänne suoraan tänne veteen, tämä kahvi. Ei jää kahvinpuruja tänne. Kun tällain kattoo, niin täällä ei ole yhtään kahvinpuruja. Sinne tulee mestarisekoitus. Mestarisekoitus. Suosittelen maistamaan. Erittäin loistava kahvi. Ja saa nopeesti. Keität vain vettä ja saat kahvia, maistuvaa kahvia nopeesti. Näin. Ja säästät kahvin keitintä. Kun otat vaan mestarisekoitusta naamariin, niin eiköhän sillä taas pärjää. Sitten myöhemmin voit keittää itsellesi kunnon. Kunnon kahvin voit sitten keittää myöhemmin itsellesi paremmin kunnon keittimellä. Tai mokkamasterilla, millä ikinä kahvia keitteletkään, mutta joo. Mä nyt jatkan tästä sitä puuron laittamista sitten ja puuron laittamista tosta noin ja levy mä pistän tollain ja tosta se lähtee, se puuro tulee tosta sitten. Noin. Ja tää on ollut ihan loistava juomapullo, missä on noin, että montako juomaa olet juonut, että 1, 2, 3, että voit kääntää ton aina, että on juonut yhden pullollisen vettä. Tai kolmas, tässä laitetaan näin, että 1, 2, 3. Yksi juoma, oot juonut jo yhden juoman, toinen juoma ja kolmas juoma. Niin tolla pystyy sä näkemään se, montako juomaa olet juonut. Ensimmäinen meni, sit sulla on toinen juomapullo menossa, tai juomapullo menossa, sit on kolmas menossa ja niin edespäin. Ihan loistava, ihan loistava. Verkkiksestä hommattu tämmönen, niin on loistava. Ollut kesän paras juomapullo, mitä mulla koskaan on ollut. On loistava juomapullo. Mut joo, nyt mä rupeen sitä puuroa laitteleen tosta ja eiköhän se tästä puuron voimin sitten syöksytä tähän päivään sitten mukavasti. Että oikein mukavaa maanantaita vaan kaikille tasapuolisesti ja tästä se sitten lähtee tämäkin aamu tästä puuron voimin. Nythän tossa on puuroainesta nyt hetkeksi, tai vähän sen. Tai tuliko ehkä liikaa puuroa? No, siitä tuli jonkunlaisesti puuroa sitten. Niin. Mut joo, siinä se nyt hiljalleen hautuu toi puuro sitten. Levy mä laitoin ykköselle, tai sen voi laittaa kakkosellekin. Eiköhän se siinä hauduskele toi puuro sitten, että joku varmaan siellä jo moni pähkäilee, että miksi keitit vettä, se tulee nopeammin kun sä keität sen veden, niin se puuro tulee joutusammin, kun sulla on jo valmiiksi kuumaa vettä, jos sulla olisi kylmää vettä täällä kattilassa, niin sulla kestää lämmittää se vesi, niin se kestää pitempään ton puuron tuleminen, kun sä joutuisit lämmittämään ton veden, mutta nyt kun sulla on kuumaa vettä valmiina tässä, niin se melkein jo tulee tää puuro valmiiksi tässä. Niin sun ei tarvi kauheasti lämmittää, säästät energiaa siinä, kun sä äkkiä lämmität veden nopeasti veden keittimessä, ja sun ei tarvitse näitä käyttää niin hirveästi levyjä. Mut joo, ei tässä sen kummempaa. Täällä laitetaan puuroa ja näillä eväillä kohti tätä päivää. Mut joo, ei muuta kuin oikein mukavat maanantain jatkot teille kaikille ja koittakaa jaksaa ja koittakaa pärjäillä. Mä täällä laittelen aamupalat tulemaan ja sillä mennään kohti tätä päivää. Mutta kyllä se tästä. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja koittakaa pärjäillä näihin kuviin, jos ei omat riitä, ja pitäkää lippu korkeana, tanko liukkaan, jos ei omat riitä, ja maistuisi varmaan sulle näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.